No niin, tervetuloa taas uudelle videolle. Tällä kertaa olisi tarkoitus nostaa tuo moottori pois, niin pääsisi purkamaan sitä. Olen vähän merkkaillut näitä johtoja tänne, että muistaa sitten laittaa paikalleen joskus, kun kassailee. Onkin pitää ottaa irti, kun mulla on tämä pakolämpömittari täällä, niin pitää varmaan tuosta pakosesta se ruuata irti. Tämmönenhän mulla on tässä ollut tämmönen keräyssäiliö, mitä ei normaalisti oo. Silloin kun mä ostin tän, niin tää uohotti suoraan tuolta venttiililtä niin tuonne maahan, mutta mä laittoin tämmösen tähän väliin, että se keräisi vähän noita öljyjä, mitä tuli. Mutta ei täällä nyt oikeastaan ole. Ei täällä oikeastaan tullut mitään. Ehkä se ei niin väliä kone ole kuitenkaan. Tai mistäpä sitä tietää. Katsotaanpa tässä välissä, minkälainen se alkuperäinen polttoainesuodati oikein oli. Eli tässä on tämmönen 6,5 alkuperäinen polttoainesuodati. Tehdään tuolla sisällä se suodatin patruuna. Ja tuossa on tuo tankilta tuleva, siirtopumpulta tuleva liitäntä. Ja tuossa olisi sitten syöttöpumpulle lähtevä liitäntä. Siinä nyt ei ole sitä putkia paikallaan. Mä oon sen leikannut pois, mutta se on tosi paljon pienempää tuossa tuo ulospäin lähtevä linja, mitä tänne suodatiyksikölle tuleva linja. Suunnilleen saman paksusta, mikä on tässä tämä tyhjennysventtiilille lähtevä putki. Jos tästä katsotaan, niin huomattavasti ohuempaa halakasijalta. Näihin saa maailmalta valmiiksikin muokattuja näitä suodattimia, missä tuo syöttöpumpulle lähtevä linja on tehty isommaksi. Käytännössähän se ei ole sen kummempi kuin tässä toinen tämmönen suodatin, niin tuo alkuperäinen lähtö leikataan pois siitä, niin kuin tässä on tehty. Ja tehdään kierteet ja sitten isommalle letkulle siihen vaan liitäntä. Eli on käytännössä samaan kokoista kuin tuo tulolinjakin. Eli tuo on, muista oliko se 10 milliselle vai 3/8 tuuma letkulle, mutta kuitenkin. Mulla kävi sitten näiden muokattujen suodatinkoteloiden kanssa semmonen juttu. Kun mä olin saanut tehtyä nämä valmiiksi, niin mä hoksasin vasta siinä vaiheessa, että sen lisäksi, että täällä on tämä itse polttoainesuodatin täällä sisällä, niin tuon putken ympärille kuuluisi tulla vielä semmonen screeni suodatin, semmonen pikkusuodatin, ja sitä ei tuu näiden suodattimien mukana. Se kuuluisi olla tuolla. Näissä ei ollut kummasakkaa paikallaan sitä. Ja ainakaan sitä ei silloin saanut muutama vuosi sitten niin oikeastaan mistään sitä suodatinta tuonne sisälle. Yksi paikka löytyi IP:stä, muistaakseni Floridasta, jossa sitä myytiin, ja mä sieltä tilasinkin semmosia, mutta ne jäi jonnekin matkan varrelle. Eli se oikeastaan johti siihen, että sitten mä en enää näitä alkuperäisiä suodatinkoteloita alkanut tonne värkkään paikalleen, vaan hommasin tuommoiseen spin-on filtteri.
Alluletku irti. Saapa nähdä pörähtääkö tuolta kuinka paljon ainetta. Kun se jotakin unohtuu kuitenkin, saakeli viekkä. Tämähän ne pitää nää ohjaustehostajan letkut ottaa irti. No niin. Mä toinenkin korvakko irti. No niin, nyt alkaisi olemaan irti kaikki, että vois nostaa tuo moottorin pois. Mä eka mietin, että mä nostan tuon vaihelaatikon ja jakolaatikon, tai koko paketin nostan kerralla pois täältä, mutta on se niin älyttömän pitkä, että mulla loppuu tallista tilaa. Ja sitten toiseksi mä luulen, että se on tästä näistä korvakoista, kun nostaa tätä konetta, niin se vaihelaatikon ja jakolaatikon kanssa on varmaan roikkuu niin takakenossa tuo peräpää, että se on aika hankala saada pois. Että voi olla helpompi sitten, jos tarvitsee, niin ottaa se vaihelaatikko ja jakolaatikko sieltä erikseen pois. Nätiimpi nostaa varmaan kuitenkin tuo kone pois ihan omaan. Mulla ei tässä ole itse asiassa alipainepumppuakaan paikallaan enää. Otin sen muutama vuosi sitten pois kokonaan, ja kun ei se tässä, tämän ikäisessä se ei ohjaa mitään muuta se alipainepumppu, kun alkuperäisen turbo-hukkaporttia ohjataan alipaineella. Ja kun mulla on tuo holsetti tuossa ja siinä toimii tuo hukkaportin kello paineella, niin ei sillä tehnyt mitään enää. Siinä on 6.2 dieseli remmi nyt paikallaan, kun se on vähän lyhempi, niin se toimii sillä ilman alipainepumppua. Meillä on parit pultit tuolta auki. Niin. Joo, pyöritelläänpä ne pois vielä. No niin.
No niin kuin sanoin, niin jotakin unohtuu aina. Tämä pakolämpöanturi unohtui tänne. Perkele, melkein meni johto poikki. Olipa tuuri, että huomasi. Toivottavasti ei mennyt rikki. No niin, jatketaanpa tästä ensi kerralla. Tämä on halaki tämä mänttä. Koitetaan silloin saada tuo kone osiksi ja katsotaan mitä yllätyksiä sieltä löytyy.